removed the whole landfill here in the middle of New York, and nobody saw a thing. Freaking unbelievable. We should check that lab. Effective immediately. I'm setting up a new department, dimensional research in the research sector. Transferring the slide projector there. That's where my focus will be now. The ordinary site remains as is. We'll be back to... I don't know when. Darling took the projector to the research sector. He dedicated a whole area to it, so he knew it was important. Dimensional research. That's where we go next. starting HRS. What are they for? So you always need to wear them. And what's the deal with the heavy resonance anyway? Despite what you may have heard, HRAs are not monitoring devices. They're not tracking your movements, listening to your conversations while you... Contact the janitor if you need to get through. Broken? How many dead ends can this place have? We need to find Ati. I should find the others. There's no Ati. Where is he? Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lomps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. gotten in here too? All right. Let's get cleaning, she said, cocking her gun. Ajoittain noin 10 metriä sekunnilla. Muista, hyvä näkymä. Pohjois-Itämeri, etelän ja lounaan välistä tuulta. Yön iltapäivällä ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa 4-20 metriä sekunnissa. Myöstä alkaen tuuli. Hyvä näkyvyys. Selkämeren eteläosa 60 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli välillä. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta. Ja hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Rankki 16 astetta. Myyntä, lutua, näkyvyys yli 20 kilometriä. Kalvoida front 15, selkeää yli 20. Helsingin alajuoksu 18, eteläkaakko 4, lutua yli 20. Kokassään 17, saattaa aune, melkein selkeää. Russaröö 18, Tyyntä, Viltistä, yli 20, Rista 16, Etelä 5, Puolipilvistä, yli 20. Melkein selkeää, yli 20. Yhä 17, Kahko 4, selkeää, yli 20. Sandö 20, Tyyntä, selkeää, yli 20. Kahko Etelä 4, melkein selkeää, yli 20. Jaskari 16, lounas 5, selkeä, yli 20. Kaakko 2, Puolipilvistä, yli 20. Poikkipää 18, Luoto 4, melkein selkeä, yli 20. Valasaari 15, Luoto 6, selkeä. Yli 20. Etelälounas 6, selkeää, yli 20. Hailuoto, Kaakko 4. Sitten vielä meriveden korkeus. Tänään kello 2. Oulu 16. 16. Vaasa -25. Mäntyluoto 20. 22. Hanko -16. Helsinki -18 ja Kotka -23. Ja tähän tämä säätiedotus päättyy. Sitten säätiedotus merenkulkijoille tänään kello 12. Odotettavissa huomiseen keskipäivään asti. Suomenlahden itäosa aluksi Kaakkois. Mold's gotten in here too? Alright. Let's get cleaning, she said. etelän välistä tuulta, yöltä alkaen 3–8, ajoittain noin 10 metriä sekunnissa. Hyvä näkö. Suomenlahden länsiosa, Pohjois-Itämeren, etelän ja lounaan välistä tuulta 5–12, ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. Iltapäivällä ja illalla suunnaltaan vaikeastaan 4–6 metriä sekunnissa. Pohjoista alkaen Selkämeren eteläosa 6–10 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli väliaikaisesti tyyntyy. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa 3–6 metriä sekunnissa. Hyvä näkyvyys. Sää rannikkoa selvitetään kello 11. something up ahead. Do you see it? Hei, girl. For a Finn, holiday is holy. Artie? Did you miss me? Did you have peace in your song? Yes. No. Park, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Did that really just happen? Of course it did. He gave me his cassette player. It'll get me through the maze, huh? The janitor always has the keys. That was awesome. Projector. The expedition into Slidescape 36. What Darling brought back changed everything. Yeah, you want me here. Finding the projector was how this all began. What started in Ordinary ends here. You, me, Dylan. We've all come full circle.